vaan kaikille vitut tanelit! Tässä videossa mä näytän teille, miten te saatte oikein ladattua Stretchedin Fortnitein. Eli se meinaa käytännössä sitä, että sulla vähän niinku venyy skinit ja venyy peli. Eli sä voit käyttää, sulla pyörii paremmin peli. Ja sä osut paljon paremmin shotteja, koska nää ukkelit, kaikki täällä näin pelaajat, niin näyttää vähän leveämmältä kuin normaalisti. Niin se on vähän niinku osut paljon paremmin. Ja tää pyörii vitusti smoothimmin Stretchedin, on paljon pienempi delay. Ja FPS pysyy paljon parempana, eli tää on tälleen stretsattu. Tosi hyvä, mä itse tykkään pelaa aivan törkeen paljon Stretchedillä, en pysty pelaa ilman, koska tää on paljon paremman tuntunen tää peli. Niin tässä videossa mä näytän teille, että miten tää ladataan oikein, koska moni lataa sen väärin, eikä osaa laittaa sitä. Moni on niin vitun taneli! Mutta eikä mennä vaan suoraan videon pariin, mä näytän teille miten tää toimii, ja näin poispäin. Ja mä kerron teille hyvät stretset, resoluutionit, mitkä on hyvät Fortniteissa. Okei, one steppi. Teillä pitää olla Nvidia-ohjauspaneeli, eli teidän pitää painaa oikea klikki tästä työpöydältä tästä näytöstä. Sitten tulee tämmönen Nvidia Controller Panel. Sä painat siitä. Ja sen jälkeen tähän laitetaan tämmösiä custom resoja, mitä sä haluut. Ja seuraavaksi sä klikkaat kustomiset. Ja sit sä klikkaat tästä. Ja muistakaa, että 1080 kohdalle ei laiteta mitään, eli se pysytään aina tossa noin. Ja tähän sä kirjoitat sen reson, minkä sä itse haluat Fortniteen. Jos sä oot kirjoittanut sen reson, minkä sä haluut noista, niin pistäkää testi. Mulla oli tuo reso tossa, niin mun pitää laittaa joku uusi reso. Älkää tätä laittako. Ja sit se tulee tänne. Muistakaa, että ne pitää olla noin ruksittuna tuolla noin, että ne on käytössä. Ja sitten sä valitset tästä sen reso, eli otetaan tää 1620x1080 ja painetaan Apply ja jees. Ja sen jälkeen, kun me ollaan tehty nämä vaiheet, niin te panette vaan ruksia. Ja sen jälkeen te kirjoitatte tänne alas, painatte Windowsista ja täällä on semmonen kirjoitushaku. Teillä näyttää vähän eriltä, koska mulla on optimoitu Windows ja ladattu uudelleen Windowsi. Mutta kirjoitatte tänne prosentti updata, prosentti, noin, ja painatte Enteriä. Sen jälkeen sä vietät tämmöselle paikkaa. Ja te painatte sen jälkeen täältä ylhäältä updata, local. Sitten etitte täältä Fortnite Game, tosta, ja sen jälkeen Saved, ja Config, Windows Client, ja Gamer User Settings. Ja muistakaa tästä oikea klikkaa, ja Properties, ja katsoa, että teillä ei ole tätä vain luku, eli Read Only päällä tälleen. Jos se on päällä, niin painakaa tosta pois päältä, ja Apply, ja OK, koska muuten se ei anna teidän tehdä tänne mitään vaihtosettingsejä. Ja sen jälkeen teillä avaa tämmönen juttu, kun te painatte tosiaan tästä Gamer User Settingsista. Ja täältä te etitte sit semmosen paikan kuin, okei, okay, eli Resolution Sites X, Resolution Sites Y, Last User Confirmed Resolution Sites X. Eli näihin kirjoitatte, teillä lukee, jos teillä ei ole mitään resoa, niin 1920. Niin esimerkiksi, jos te haluatte laittaa tän 1220 resolutionin, niin te kirjoitatte tänne vaan 1220 ja tähän 1620. Muistakaa, että ei tätä tarvitse vaihtaa missään kohti. Tää on se toinen resoluutio, mikä teillä pitää olla tämä. Se on tää ylempi vaan. Ja tämä. Ja. Tämä. Ja. Tämä. Nämä te ei tarvitse vaan vaihtaa. Ihan, se on ihan minkä resoluutio te itse teette, niin te laitatte nää vaan tänne näin. Tää on tosi simppeli. Ja sen jälkeen, kun te olette vaihtanut noi tonne, niin te menette täältä File ja painatte Save. Täältä. Ei Save As, vaan pelkkä Save. Niin sit se tallentaa noi. Ja sen jälkeen, kun te olette tallentaneet noin, painakaa ruksia. Ja täällä on tää Game User Settings, niin painakaa oikealla klikillä. Näin. Ja Properties. Ja laittakaa sitten Read Only. Ja Apply ja OK. Ja se meinaa sitä, että teille jää toi settings tonne niin kauaksi aikaa, kun te käytte ottamassa toi Read Only pois päältä. Ja laitatte uudet asetukset sinne niin sanotusti. Ja sen jälkeen toi ei tule lähteä teille toi resoluutio koskaan, ennen kuin te menette ottaa tää Read Only pois ja vaiha. Sen jälkeen, kun te olette tehneet nuo kaikki vaiheet, mitä mä pyysin tai näytin, niin te avaatte Fortnitein ja launchaatte pelin ja kattokaa, padam! Vitu tanelit, se on siinä! Okei, tässä te huomaatte pelkästään tässä alkuscreenillä. Se on venytetty teidän skini paljon leveämmäksi. Tää on mun mielestä todella paljon hienommalta näyttää skinit, jos teillä on stretchi päällä. Mä tyyli haluaisin sen takia pitää stretchi pelkästään, että nämä skinit näyttää niin paljon paremmalta. Ja muistakaa käydä tässä kohti kaikki laittaa, että teillä on koodi ARSKAA kahdella loppuun itemsopissa, koska muuten se Stretchedi ei toimi, jos teillä on tuota koodi siellä sopissa.
Okei, mun on pakko sanoa, että tää stretcheri, mitä mä testasin, 1629-80, mulla ei oo ennen koskaan ollut tätä. Tää tuntuu oikeesti todella smoothilta. Tää on tosi hyvä reso, tää tuntuu todella hyvältä. Ihan vitun nollan diilei. Suosittelen tätä stretcheriä. Testataan vähän, okei, tää lähtee kui hyvin. Katotaan, miten mä osun sotit tällä stretcherillä, katotaan. Okei, toi oli eka missi. Okei, ei voi missaa päätä! No, hyi! Hemmetti, kuin hyvä tää reso on! Ja mutta tässä kohti mä haluan kaikille ehdottaa, mitkä stretcherit on parhaimpia. Mä kirjoitan tähän näytölle nytten ne, mitkä on parhaat resoluutiot Fortniteissa. Niin kannattaa testata niitä kaikkia ja katsoa, mistä ne tykkäätte eniten, koska kaikki tykkää tietenkin erilaisista. Välttämättä ette tykkää siitä, mistä mä tykkään. Niin, mä kirjoitan kaikki stretched resoluution tohon näytölle, mitä kannattaa testata ja mitkä on hyviä Fortniteissa. Et se ei mene liian leveäksi eikä liian vähäksi. Tää on kyllä aika kova tää mun stretchedi. Tää on oikeesti todella smoothin tuntunen ja tarpeeksi leveä. Tuntuu paljon nollemmalta diileiltä, kun on tämmönen näin leveä stretchedi. Okei. Okay. Mä oon vähän höyläs, mä en oo tänään pelannut ollenkaan, niin ei varmaan näytä mitenkään maailman parhaimmalta tää mun gameplay. Full piece! Full piece! Oh my god. Mä ounaan! Ja muuten kaikille tiedoksi, me itse rakensin Suomen parhaimman ja nollan diileisin 1v1 mapin, ja se mapin koodi tulee lukemaan nyt tähän näin, niin kannattaa käydä testailee. Täällä tää on niinku tosi nollan diile, siis mulla on 1-2 pingi tällä hetkellä. Käykää katsoa, mikä pingi teillä on tässä mun 1v1 mapissa, koska tosi moni on sanonut, että tää on ihan nollan diilei mappi ja nollan pingin mappi. Niin kannattaa käydä testaa, että mikä pingi sulla on täällä ja kuin pyöree diilei sulla on täällä. Siis tää on niin hyvä resoluutio sen takia, että tässä ei voi missaa, kun nuo ukkelit on niin leveitä. Ja toi on jotenkin jees. No hyi, hinkatti. Siis mähän dominoin täällä, musta tuli niinku oikeesti Peter Botti, vittu. Okei, mutta ei sen enempää tästä videosta. Kiitos kaikille, katso video, laittakaa like, jos tästä oli apua tästä videosta sulle. Ja pistikää kaikki kanavat tilaukseen, ettei te missaa vaan mitään tulevia videoita. Ja laittakaa kaikki se kello päälle, että saatte jatkossa ilmoitukset mun vitun videoista ja liveistä. Et ei siinä, se on mun puolesta. Morjes, vitun Taneliit!